No nyt sitä saadaan sitä kaffettakin sitten. Ja jos maanviljelijä Turhapuro ojentaisi kuppinsa tänne. Saada juoda. Minä sitä olen opetellut juomaan kahviakin ilman kermaa, siinä kun on sitä parkkihappoa. Minä taas en käytä sokeria se liho. Antaapas olla vaan. Minä en käytä enää kahvia ollenkaan, kun siinä on tätä nikotiinia. Minä otan vaan pelkästään sokeria ja kermaa. On ehkä helpompi. No siinä sitä meni kermaa. Jota paljon menee sokeriakin. Omien laskujen mukaan tommonen 60 palaa litraa kohti on just passeli. Mutta hitaasta on hämmentää. Voi pihaista juota kerman päältä ja syötä sokerit lusikalla kupin pohjalta. Siinä sitä voikin isi olla itse. Joo. Eikä hassumpi näinkään ole. Mä en kiinni, että tää voikin olla parempi systeemi. On tässä sentään yksi lohtu. Että mikä? No se, että teillä on kiire. Niin, me tultiin oikeastaan kertomaan, että Uno on lähtössä tonne suureen maailmaan. Tonne Helsinkiin, sitä onnea koittamaan. Jää. Yeah.